Moi, mä oon Noona. Ja mä oon Linda. Ja tässä videossa me pelataan Stumbleguyssia. Ja yritetään tätä 5. kertaa. Joo. Kumpi tekee parkin? No. Okei. Tu. Joo, oota. Noniin. Tullaan. Aika nopeasti. Mä oon oikeesti... YouTubettaminen on oikeesti aika vaikeeta, että jos haluat aloittaa YouTubettamisen, niin... Meillä menee tunti tehdä video. Jep. Plus tätä pitää editoida. Mikäs vielä tulee? Jaas! Ihan ok. Tää on mun lempparimappi. Joo. Kaikki aina yrittää eka tätä. Niin. Mut täällä pääsee hepan peppuun. Jep. Paitsi nyt tällä hetkellä mä oon ensimmäinen. Koska mä pääsin hepan peppuun. Ja se tekee hyvää ihmiselle. Tosi hyvä. Et sä pääset hepan peppuun. Jep. Sit sä kehityt asioihin. Mä oon jo täällä hyrrällä. Mäkin oon kohta hyvällä. Nyt täällä on herroilla. Ja nyt mulla on ainakin paljon... Mä oon eka. Mulla on aikaa täällä hyrrällä. Mä olin eka! Mä oon sulle, Linna. Ei mullekin. Mä oon toka. Miten niinku pikkuset juo tälleen? Aivan. Juoks se tälleen? Tyyliin. Ja sit mulla on ne vanhat. Mulla on se vanha merkki, se niiden ihan eka huppari ja teipaitat, joo. Kannattaa mennä. Ja pari korttia. Jep, mä sanon niiden nimmarit. Mulla on Niko ja Lantukin nimmari. Ja sitten sillä on Ella ja Helmi kirja. Jep, mulla on niitä. Ja mulla on Ellan ja Helmin vitsipizza ja myös Niko ja Santun vitsipizza. Mulla ei oo mitään. Mut eikö sä haluis sen vitsipizzan? Joo. Jep. Mutta mä en lue paljon, niin ei mun äiti suostu ostamaan. Vai siis niinku mä luen niinku välillä, mut välillä mä oon se, ei kiinnosta. Jep. Koulussa se on ärsyttävää, kun me luetaan ihan sikana. Meillä on erikseen lukutunti, joka kestää 45 minuuttia. Mä en oo kuullut ikinä semmosesta. Osaisitko selittää tämän hienon, mikä tämä on? Jep. Mä oon kohta maalissa jo. Mä olin eka, joka oli maalissa. Mm. Mihin sä olit? Koska mä en päässyt. Ei, kun mä en päässyt viikkoon. What? What? Mitä tää Stumbleguy? Jee! Mä voitin. Round over. Kattokaa, kun mä voitin, siellä on Noona ja Linnea. No niin, mikä sä oot? Intiaani? Bumblebee! Mutta tää on se yksi. Kuka? Yksi vaan pääsee. Mä menen muiden johatuksella. Kyllä mulla voi nyt tätä varmaan vähän mennä vielä. Jaas! Sä autoit muita, Noona. Niin, ihan sama. Mä otan itteenikin. Kaikki menee silleen. Joku melkein tönäs mut. Mikä itin banneri? Missä on banneri? Voiko joku mennä? Voi ei. Se on tää. Niin joo. Mut mikä sit? Se on tää. Mut mikä sit? Mulla ei ole mitään hajua. Ei! Mä stipuin. Oliko tää meidän eka kierros? Toka kai. Olen. Mä voitin. Hyvä. Oho.
Mä revin mun sukani. Tuu Patti. Mä voikkuun, mä vieläkin tanssin. Hän tanssi. No niin. Seuraavaan. Ullaka pullaka makarina, jullaka pullaka. Ei tarvitse lillää. Miksi? Silleen, toisaalta pullaka makarina, kun on alakapallaka makarina. Mitä tiedä, kun meinaa sitä Espanjaa en osaa. Se ei oo edes. No sitä englantia. Se ei oo englanti. No en osaa sitä saksaa. Se ei oo saksa. No en osaa sitä suomea. No en osaa sitä siansaksaa. Se ei oo sinun saksa, se on ihan pelkästään ihmisten kieltä. Ai ullaga bulaka. Makarena. Jullaka bulaka munagera. Muna makarena vai? Joo. Ullaka bullaka makarena, jullaka bullaka ukarena. Allaka pullaka makarena. Oh. 11 on nyt tippunut, what? Watti? Paranona. Ei kyllä sär. Ih! Sinä särki. Mun äiti on. Te ette näe mitä me tehdään. Onneksi. Mä tanssin. Yes. Oh my god, Barbie! Mikä? Barbie Dreamhouse. Mitä tässä pitää? Ei, tää on se. Tässä pitää saada jotain muffinsseja. Oh yeah. Up in the dreamhouse. Oh yeah. Mut tulee. Forever can, forever can. Ei se mun mielestä mennyt tulla. Mun pitää collect muffinsseja. Mistä mä saan muffinsen? Jep. Miksi kaikki menee samaan paikkaan? En mä tiedä, mä oon samassa paikassa. Mä oon jossain ihan hyllyssä. Anteeksi, mitä sinä sanoa? Mä haluan cupcake. Missä on cupcake? Mä löydän cupcake. Mä kuolin. Sama. Mä luulen, että tuossa vedessä voi jo uida. Niin siinä altaassa voi löydä. Mistä mä löydän lisää cupcake? En mä tiedä, mistä sä löysit cupcakea. Ylhäältä. Häh? Mä en ehtinyt antaa. En mä. Tehdään vielä yksi kierros ja sitten ehkä lopetellaan. Joo. Vielä yksi kierros. Eikä tää nyt yksi kierros, niin yritetään voittaa. Hyvä, noudan pyörän taas. Mitä ihmettä? 20. Miksi tässä on vaan 3, 4? Mä teen sillä aikaa päällä. Mitäs mä teen eka? Ei. Okei. Aika rentoutua. Mitä täällä on alla? Jee. Tää on siis nyt meidän vika. Niin, elikkä muista tilata kanava, tykätä videosta. Ja yritä kommentoi, että nyt, että kumpia sä uskot, että kumpi pääsee pidemmälle, Noona vai Linna? Että kumpi voittaa tai pääsee niinku pidemmälle. Ei tässä kierroksessa, vaan koko matsis. Jep. Mä en oo kauhean pitkällä vielä. Mä oon tässä kuulahöskäs. Jep, siinä. Tässä toisessa kuulajutussa. Mä olin äsken tossa kanssa, nyt mä oon tässä toisessa. Nää kuulat kaataa, mutta terve Noona. Mä pääsen. Same. Mä pääsin Noona. Ehkä. Oh. Oho, Se aika nopeasti. 16. Miksi tää on näin ihanan pehmeä? En mä tiedä. Mä rakastan näin. Ai, Noona, mun puhelin sammuu. Mun puhelin sammuu! Meidän pitää aloittaa alusta. Kai sulla se näyttötallennus vielä? Honey, yes. Into a coffee shop. And then my coffee shop. Jes, nyt on vähän enemmän mahiksia. Ei ollutkaan. Mä oon vieläkin tässä ekassa. Same. Yksi. Oikeesti. Mitä ihmettä oikeesti? Ja tästä tulee se auto. Op.
Mopolla mennään, mopolla mennään. Itikka lentää niin. Itikka lentää niin. Vakavana. Niin, mulla onkin. No niin, nyt veikatkaa, että kumpi, että tippuuko Noona vai Linnea ensimmäisenä. Jep. Älä tyni mua. Joku tyhmä tönii mua nimeltä. Mä tipuin. No niin, jos arvasit, että Linnea, niin papukaija merkki sinulle. Ja ilmainen tilausnappi. Mitä ihmettä? Ilmainen papukaija merkki sen lisäksi, jos haluaa kuulistella ja flexailla sillä. Mun päässä ei pyöri mitään kummallista. Mä voitin Noonan. Mä voitin sut kuitenkin. No niin, mutta tässä oli se meidän video. Kiitos kun katsoit ja hei hei!